Hyvää huomenta Valkeakoskelta. Lähdetään tutustumaan Korkeakankaan maastopyöräilymaisemiin. Lähdettiin siis liikkeelle Apianlahden leirintäalueelta, josta kanssa saa pyöräkalustoa vuokrata, ja toinen paikka on siinä vastarannalla hotelli Valtikassa. Tutustutaan siis Korkeakankaan alueeseen, joka on paremmin tuttu hiihtokeskuksena, mutta siellä on nykyään myöskin ajetaan ihan maastopyöräkisoja. Meillä on tässä muutaman kilometrin siirtymä. Tästä menee parikin väylöä tästä kaupungista tuonne Korkeakankaalle. Tämmöisiä kuntoradan ladun pohjia. Tässä ne erkaneekin. Mennään vaikka tältä kautta. Näillä nurkihan nämä maastopyöräilymaastot on vähän teknisempiä, että semmoista neulaspolkua on hyvin vähän. Tuosta voitaisiin tietysti menee semmoinen oikopolku sille toiselle uralle, niin vähän katsoo esimakua. Eli me tultiin nyt kumminkin sille läntisemmälle uralle sitten tota polkua pitkin sille, missä ne lähtiessään ne tieviitakin Korkeakankaalle näkyy. Siellähän se Korkeakangas jo häämöttää. Sen nyt tietysti arvaa sitten, että kun on SM-tason latuverkostoa ja maastopyöräreittiä yhtä hyvin, niin sitä on sitä korkeuseroa ja teknisyyttä. Tuossa on siis myöskin entinen laskettelurinne, toi varsinainen Korkeakankaan mäki. Ja frisbeegolfirata. Yksi Valkeakosken kolmesta radasta on tää. Nämä on siis latupohjia, mitä minä nyt en ajan. Noi on vähän turhaa hapokkaita meikäläisen makuun, noi varsinaiset maastopolut täällä. No niin, nyt sitten kiivet. Pistää puolta. On pistettävä kävelyksi. No, ne on vähän nousumetriäkin ollut, kun maisemaa katsoo. Tämmöiset näkymät. Toi purukasa tuolla alhaalla, niin siellä on lumia varastossa ensi talveen varten. Tuossahan on aina yksi Etelä-Suomen ensimmäisistä tykkilumiladuista aina siinä marraskuun alkupuolella ja yleensä. Niin lähtee tuosta tuon kahvilarakennuksen nurkalta. Tuolta tulee yksi XCO-ränni alas. Että joka vähän rankempaa kyytiä hakee, niin täältä kyllä löytyy sitäkin. Me tultiin tosta aamulla, niin mennään nyt tätä toista kautta sitten takaisin. Kiitos. Rankat lenkit vaatii rankat palautukset. Semmoinen paikka on Korkeakangassa tähän leirintäalueelle. Voi tulla vaikka saunoon uimaan, varailla suppilautaa tai muuta, minkälaista palautteluja haluaakin tehdä. Ja tietysti kaupungin pohjoispuoltahan lähtee sitten Tampereen suuntaan maastopyöräreitteen, että se on sitten taas toinen tarina. Kiitos kun olit mukana. Nähdään taas. Moi moi!